Tänään Vaalan kunnan ja Vaalan yrittäjien jouluavaustapahtuma. Tässä lapsi- ja nuorisokuoro laulaa joulupoppuria. Yleisöä on kivasti tullut paikalle ja erittäin mukava talvinen ilma. Myös perheen pienimmät ovat tulleet katsomaan joulupukkia. Joulupuuroa on myös tarjolla täällä ja näyttää ihmisille maistuvan, tuoksuukin oikein hyvälle. Onpa mukavaa, että ollaan pitkästä aikaa saatu jouluavajaiset käyntiin. Valentino Lokkikin siellä tervehtii yleisöä. Tervetuloa kaikille Vaalaan jouluostoksille. Vaalassa on todella hyvä valikoima erilaisia liikkeitä ja putiikeita, josta varmasti löytyy jouluaarre myös sinulle. Ja